Hello! Minä olen Malissasi 2 ja tää on pettymyksen ääni. Mä oon tästä nyt niin kun varmaan viimeistä puoli tuntia käynyt kaikkia näitä pelin kauppoja läpi ja mä oon lukenut pelin wikiä ja muut vastaavaa. Niin kun mä en juman kautta löydä kaikkia tarvittavia kamppeita tohon Samarin muotikestiin. Ja minua ei enää kiinnosta. Se ei ole oikeasti varmaankaan niin tärkeä sivukesti, että niin kun sitä olisi välttämättä pakko suorittaa. Muut loppu mielenkiinto. Mä en jaksa, mä en halua, mä en pysty, mua ei kiinnosta. Mä en halua, mua ei kiinnosta! Eli mennään tekemään vaikka Faction sivukesti, mikä on, että meidän pitäisi mennä tappamaan Eva Chartrand jotain, ja se on se Liljehagenin kesti, ja mennään katsomaan, mikä siellä on tilanne, koska Lilja uskoo, että se on, älkää kertoko muille, mutta muukalaisia. Mennään hämmästelemään, mikä on tilanne. Heiaa! Ollaan Byzantiumissa jälleen kerran ja nyt mennään tähän mökkiin. Kukaan ei menettänyt hermoja siitä hyvästä. Inen. Ja tosiaan täällä... No magazines, no posters, not a Rizzo's in sight. What a pile. Okei, ketä me tultiin tänne nyt haistattelemaan? Sä oot... Et oo siinäkään huoneessa, etkä siinä huoneessa, täällä on... Sealed. Well then... No, what? What? Elikkä hetke, siis otetaan nyt ihan uudestaan. Täältä mä tulin ineen, elikkä tässä on kaksi ovea huoneessa. Se on hissi. Mikä on luonnollisesti niinku... Mut se on kiinni. What? Onko se tässä tämmönen juttu, että quick save vai ne quick loadaan, niin selkeä tää toimii. Nope. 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 Log. Oh. Humanity may forgive my sins. Jyrkkä ehkä. No niin, mitä mainioita? Eihän tää homma etenee. Lab coats make me nervous. Experiments always go wrong. Always. And then we got flying raptodons or some other nightmare. Eniten mukaan on jo lentäminen. Okei. That's far enough. What are you doing here? How did you even get inside? Avaamalla oven. Se oli ihan vaan tuossa. Kerrota niinku asia on. Hagen. I've never heard of her. Is she from the board? Damn it. I knew this would happen. The board. Minkä takia lautakunta halusi sut hengiltä? To keep me quiet. But if you didn't know that, I'm guessing they didn't send you. No ei. The effort they put into killing their own people. They ought to redirect that toward, I don't know, actually helping out once in a while. I always assumed they would put a bullet in my head one of these days. I don't know anyone named Hagen. No... Niin, se on Sublightin pomoja, kenties? Varmaan joku pikkupomo niinku oman konttorin vesseli, mutta ei sen kummallisempaa. Vähän ehkä äkänen. This is utter nonsense. I've never even been to Groundbreaker.
Mutta sä oot ollut kaikissa näissä paikoissa. What happened to the team? Tell me you didn't move their suspension tanks. Niin. No, siinä kävi vähän sillä, että Sublightia otti ne haltuunsa ja sen jälkeen se on vähän niin kuin herran hallussa kieltämättä. Mutta se sanoi, että se ei, tai Lilja sanoi, että se ei ole avaamassa tankkeja. Small consolation. My team, the finest minds of their generation, reduced to salvage. Mitä ne yritti itse asiassa tehdä? We were trying to prove that the colony could survive the crisis bearing down on us. Mikä kriisi? What are you doing, Doctor? This information is beyond classified. You can write me up in your report. It hardly matters. I'm researching a new way to feed the colony. The crops we transplanted from Earth don't give us the nutrients we need. Our colonists might not realize it yet, but they're starving. Niin, minkä takia sulla muuta on korporaattivartioita täällä? Tuskin tämän niin kuin elintarvikkeiden tutkiminen edellyttää niin kuin äärimmäistä turvallisuutta. It seems I have you to thank for my current house guests. No, okei, okay, fine. Ehkä se on tavallaan mun syytä, mutta mä oon ihan taatussa lukenut kaikki ne aikaisemmat noitit ja muuta, vasta mä tiedän tarkalleen, missä mä puhun, mutta tää on hämmentävää tai niin kuin hälyttävää, mutta tää ei sieltä kaikkea. The food we grow here barely sustains human life. The colony won't last under these conditions. So, the board let me approach the problem from a different angle. I believed that I could adapt humans to live on Halcyon's terms. That I could change us. Give us the ability to derive sustenance from the nutrients the food does have. No, kieltämättä melkoisen jalo, niin kuin jalo idea kyllä kieltämättä, että niin kuin, jos niin kuin, miten ikinä täällä kasvatellaan, niin se ei niin kuin oikeasti ruoki ihmistä. Mutta toisaalta nämä on kuitenkin elänyt täällä jonkun aikaa, että kyllä se niin kuin jossain määrin ruokki, ei välttämättä niin kuin ihan 100% tehokkuudella, mutta jos sitä voi parantaa, niin haittaako se lopulta? Niin kuin for the greater good periaatteessa, että vähän mennään tällä niin kuin tau-osastolle, jos kukaan niin kuin 40 tonnista tuntee. Menee vähän diipiksi. Kuinka paljon itseään voi muuttaa sille, että itseys vielä säilyy? Jännä. I know. I was there. Thomas was the first to take the gas. A simple test, he said. I told him not to, but he insisted. We learned a lot from his autopsy. Enough that we could try it on each other and know when to stop. No one else died. I must find a cure so his sacrifice isn't in vain. Niin, tää on aika jännä, että niinku, miksei täällä muut... eikö sillä todellakaan sitä ole niinku, ton lautakunnan... tukee? There are other teams. We didn't want to experiment on human test subjects, so we used the only resources we had. Each other. I'm desperate. I've already asked all the best institutes on Earth for help. Years ago, we sent a message out on the Cornelius Vanderbilt, but heard nothing back. No tohon mun on paha kommentoida, mutta ilmeisesti asia on näin. Mutta siis niin kun lautakunta haluaa niin kun mukauttaa koko populaation elämään Halcyonissa, niinkö? Once we can replicate a success, the board will move to rewire our nucleon. With any luck, our next generation will be eating and thriving off Halcyon crops. I don't understand a word she said, but I don't like her tone one bit. Fuck that. People are people, and ought to stay the way they were born. They start trying to tinker with my blood, I'll bury them. We haven't made enough strides to advance the plan. Hardly any at all. But we have to keep trying. Niin tuskin nyt niin kuin olemassa olevaa populaatiota pystyy enää niin kuin, geneettisesti muuttamaan siihen suuntaan, että ne pystyy syömään, mitä ikinä täällä kasvaa. Että se olisi niin kuin lähinnä niin kuin tulevat jälkipolvet niin kuin jollain tavalla, mä en toki tiedä, niin kuin miten tämä lopuviimeksi ehkä toimii, mutta mielenkiintoista.
Kysä sitä. It's been missing for over 2 years now. They never reestablished contact after the skip to Earth. Of course, the board is keeping that under wraps. Board cover-ups? Vessels disappearing into the aether? Sounds like the work of aliens to me. That ain't a shock. Board folks will lie to their own mothers if it preserves their paychecks. The board is uneasy about letting the colony know, seeing as half of their military force vanished without a trace. Puolet? Niin, no ehkä tämä, että niin kun Lili lähetti meidät niin kun nuhkimaan tuommoista niin kun conspiracy, mikä se on, niin kun salaliittoteoria, mutta ehkä me löydettiinkin tämmöinen niin kun peittelytehtävä kaiken lopuksi sitten kuitenkin, että... I prefer if you didn't use my name when you talk about this. My contract has a list of very terrible consequences for breaking secrecy. Okei, mutta mihin tästä mennään? You came to kill me. I assume that's still on the table. Please don't. If I die, there's no one who can reproduce our work. Every sacrifice will have been for nothing. And we'll be no closer to a solution that feeds the colony. Kysymys, luotanko mä Phineakseen? Kinda do, kinda don't. Mulla on vähän sellainen niin kuin perustuntuma, että se ei niin kuin ehkä ihan kaikkeen niin kuin dataa toki kerro, koska... Niin kuin, jos niin kaikki kortit levittää pöydällä, niin sitten on niin altista itse asiassa kaiken maailman hyväksikäytölle, se on toki näinkin. Mutta... Toisaalta muista, niin Phineas on toiseksi ollut ehkä se luotettavin mahdollinen, koska sillä ei ollut niin mitään järkevää syytä, niin kuin, niin kuin, miksi se niin lopulta olisi niin herättänyt tämän hahmon henkiin, jos olisi vaan niin päättänyt... Niin kuin, pahoittaa näitä termiä, mutta niin kuin nussii pyllyyn. Kokeilas tota. The one on the wanted posters? They say he's an anarchist. A madman, a butcher. I'll do it. Doctor! What choice do I have, Commander? Kysymys. Et siellä ei niin kuin ihan oikeasti ole mitään niin kuin, muukalaisten salaliittoteoriaa. Alien conspiracy? No. What? Did you hit your head on your way in or something? I need to get out of here. Phineas can contact me when he's ready to work together. For now, I'd better pack up the lab and head somewhere discreet. Not so fast. Captain, what you just learned is beyond your clearance. Hell, it's beyond mine. Give me one reason why I should let you walk out of here. No, lajimme tulevaisuus muun muassa. Kyllä! Heillä vata kiitos! Tän takia mulla on tätä niinku persuaattia niinku ihan törkeästi, koska mä en todellakaan halua ampua tätä kaikkia. You sure have an inflated sense of self-importance, but that doesn't make you wrong. Now move along. The doc has a lot of work ahead of her, tidying up and such. No, mutta helvata! Sehän meni vähän niinku telkkäpönttöön. Loistavata! Mission failed. Miksi mä tein noin? Se oli punaisella. Load game. Paljon me joudun ottaa uudestaan. Se alkaa tästä. Okei. Okay. Huh. Ei tarvitse keskustella uudestaan. Talk. I hope Dr. Wells has the resources to handle this project. Hmm? Okei, okay, hyvä homma. Koska... Hyvä. No. Fun. Pakki tällä on ulos täältä nyt sitten, että jätetään noin tekemään. Saa nähdä, että... Röy. Mikähän jännä siinä on, että... Aina kun tota... vähän tässä pelotassa juo, vaikka esimerkiksi... Ei tää kerto kenellekään, mutta se on olutta. Niin tota... Pistää röyhäyttää. Jännä. I believe... If your choice to spare Chartrand would be considered the honorable path, yes? Sublight's money is inconsequential in the face of ethics. No, ja myöskin mä en ihan niin hirveästi tarvi niitten välttämättä rahaakaan. Mulla on melko lailla tarpeeksi, mulla on 90... The Heartbreaker has approved our request for docking, Captain. Ja mulla on tosiaan 90% alennus kaikkeen kraftaamiseen, ja se on oikeastaan käytännössä ainoa, mihin mä tarvin fyrkkaa. Eli... Win-win. Tai no,
Win, lose. Mitä sä nyt haluaa nähdä? Mennään katsoa, mikä on niin kuin Liljan näkemisestä aiheesta, että niin kuin, et perääntyykö se sitten sen alienijutusta vai niin kuin, näkisikö se tämän niin kuin, suuremman totuuden tasasta. Mennään quick save tähän ja tota... What up, Lilja, babe? Is it done? Ehkä. Well, damn. Contractor grew a conscience. As your employer, I'm both angry and disappointed. I'll add that to your file. Technically, I owe you an exit interview. Care to justify your betrayal of our species, or are we finished here? Kokeillaan tätä. You're awfully quick to trust someone who offed her colleagues and called it a good start. Out of my office. We're done. The thanks we get for showing a little integrity. I like her, Captain. Let's go before we have to paint this office with her blood. Ensin mä haluan quick loadia kokeilla, että voiko mä niin seivaa tämän näkemyksen jollain tavalla. Ei. Well, damn. Contractor grew a conscience. As your employer, I'm both angry and disappointed. I'll add that to your file. Technically, I owe you an exit interview. Care to justify your betrayal of our species, or are we finished here? Oh, nämä muut vaihtoehdot ei ollut oikeastaan niinku sen parempia. Tämä nyt on niinku ihan pelkästään niinku vitsiniekkailua ja tämä on vaan niinku tyly lopetus. Eli kokeillaan tämä. Seeing as you're the first one to complain about my paranoia. Mut ei vaan uskalla. You considered that you might be the problem. Out of my office. We're done. Thanks we get for showing the... Pup. Eli palataan alkuperäiseen näkemykseen, eli Let's go before we have to paint this office with her blood. No, tällä on siis toisin sanoen mentävä. Mutta leveli toki lupaa tavallaan aika hyvää, eli katsotaas, eli persuattiin mä en niinku siis todellakaan tarvii, mä olisin voinut... I'm sorry, what? Sitä saa nyt niinku nyökastakin. Mitä helvettiä? Millä helvetin lihaksella? Ja nyt se sanoo Felix. What? Muista vähän tuntuu, että tää peli vähän bugaa tän osalta. Kuvittelisin, koska siis mä oon yksinkin vakuuttunut, että mä luin äsken nyökatosta. Editoja minä laittaa minua kyykkyyn ihan asenteella, jos tilanne ei ollut näin, koska... Montako olutta mä oon juonut? De toimina huun. Toivottavasti sen sulla on aika kova, että toi 100 masteri, että ne saa aina niin kuin puolet helasta takaisin aina, kun ne ampuu jonkun. Iman kautta se on kova. Mutta se vaatisi vielä 2 leveliä. Toisaalta se ei ole ehkä suorasta tempoikkaa mikään. Mä en ole ihan varma, mikä se max leveli on. Itse asiassa ton kakkos DLC kanssa. Hetkinen, mä kään tarkistaa. Ilmeisesti Perils of Gorgon levelillä DLC:llä maksimi leveli on 33, mutta kakkos DLC nostaa sen 36. Glorious. Elikkä. Sehän tarkoittaa sitä, että mulla on vielä tän jälkeen 70 pongoa jaettavana. Jos mä saan tän 100, niin selkeä mulla on vielä 60 pistettä, millä mä voin niinku tehdä merkittäviä asioita. Että toki mä en saa tätä 150 millään. Se ei ole niinku millään tapaa mahdollista. Mutta... Mä voin tehdä kaikkea muuta sillä.
Hyvä. Joo, täällä mennään. Elikkä leveli 36 on meidän niin maksimikasa tässä kohtaa. Itse asiassa journal. Mitä me tehdään seuraavaksi? Toi on ihan hirveet paskaa. Mennään suorittaa Finnaxin kontakti. Elikkä tää on niin ministeri Clark ja se on tuolla Byzantiumissa jälleen kerran. Juman kautta niin kuin edestakas seilaaminen. Tää on mun mielestä niin kuin ihan käsittämättömän perseestä. Mä en niinku... Niin kauan, mutta mä ymmärrän toki, minkä takia näin tehdään, koska kaikki jutut ei voi olla pelkästään niinku vierekkäin tuolla maailmassa, niin tota... Pentti. Mut... Latausruudut on syvältä. Ja mikään mä höntyylemässä, eli tää region... Se on okei. Okay. Accept. Felix lähtee mukaan... Felixen nyöka, hyvä. Neillä mennään, koska te muutatte ihan persästä. Niin mä tein ton Ellien kestinkin, aivan. Mitenkö mä muistin, että se olisi niin kuin Ellien jonnekin pankkiin murtautumista, mutta tota... Ehkäpä se sitten ei. Carmen... mikä? Imagawa. Okei, okay, sup. Do you mind? I'm meeting someone. That would be me. Shh. No names, okay? The Phoenix is a wanted man, and the board has eyes everywhere in Byzantium. The Phoenix? Yeah. That's my code name for... You know. Our mutual friend. Okay. Mikä sun koodin nimi on? Oh. I'm Golden Eagle. Onks mulla koodin nimi? Yeah. I named you Cuckoo. Oh. Oikeasti? It makes sense if you think about it, because I didn't know who you were, and old earth cuckoos would routinely trick other birds into feeding them. Fine. This cloak and dagger stuff is nonsense, but if everyone else gets a code name, I want one too. You can be Cassowary. That's shockingly apt. Cassowaries were a solitary bunch. Once they had a friend, they'd stick with them till the end. Aggressive little creatures too. Can we pick our own code names? I want to be Rolling Thunder. Wait, no, I got it. Dropkick Millstone. Yeah. I was really trying to stick with the bird theme. How about Bullfinch? Wow. That is so much better. Bullfinch Millstone. Okay. Okay, but adding your last name kind of misses the point. Anyway, you're looking to make contact with Minister Magpie, right? I should warn you, it won't be easy. He spends most of his time in his estate, which is heavily guarded. Hei, mulla on pyssyjä. Se yleensä auttaa vartijoiden kanssa. Pääsisimme sinne itse asiassa niin. Löytyykö sitä niinku ikinä koskaan mistään niinku vähemmän suotustilassa? Afraid not. He almost never leaves his home and his guards never leave him. Ai Samari, tää on vähän niinku meikäläinen tässä koronatilanteen aikana. Jännä. Toisaalta mulla ei ole vartioita. Mut toisaalta kukapa haluaisi yllättää niinku ne miehen kototaan ilman housuja. Miettikääpä sitä. Älkää miettikö sitä ihan liian paljon. Älä mieti sitä. Se löytää meille niinku reitin sisään. Wow, I'm not one of your B&E specialists. I just provide intelligence. Mitä tarkoittaa B&E? Breakfast and espionage? Mä en tiedä mikä yhtä tänällä on, mut no joo. No, mitä sä voit kertoa mulle? Some of the guards hang around Billingsley's House of Inebriation between shifts. House of Inebriation? House of Inebriation? Count me the hell in! Right on! Maybe you could do some reconnaissance there. You know, swipe a key while nobody's looking. Thanks for the tip. Just remember, you didn't hear it from me. Kuka sä edes olet? Mä en tunne sinua. Meillä on työtä tehtävänä. Good luck, Cuckoo. Cuckoo! Hyvä. Let's mennään. Tilipitappi, oliks se... Ei anta... Sorry, refleksi. Tää ei oo tää hissi, eihän. Me ollaan menossa ainakin ihan muualle. Fast traveltaanpa tonne. Loistavata.
House of Inebriation. Loistavaa. Siis... tuo on niin, niin äärimmäisen huikea baarin nimi, ettei mitään järkeä. Että... jos mun lähinurkalla olisi toinen mennen baari, mä varmasti kävisin useammin pois lukea näin niinku... tietenkään korona-aikaan, mutta... Well, you got your life experience as a hunter, and I've memorized every episode of Terror on Monarch. Oh, Terror on Monarch's a riot. It's all made up, though. You know that, right? Yeah, right. Next you're gonna tell me Halcyon Helen weren't based on a real person. I won't tell you that, no. You seem happier in your ignorance. No, come on, tästä ei pysty loikkimaan läpi. Bullshit! Hyvä on, fine, me pitkää kautta sitten. Ei. Siis vaikka tää vaikuttaa hyvältä idealta, siis, siis pelkästään hyvältä idealta, mut mä luulen, että niinku tästä poink tonne ja poink tonne ei oo tavoitettavissa, elikkä tota... This property is off limits. Solicitors, loiterers, and uninvited visitors will be fined to the fullest extent of company policy. This ultimatum brought to you by Universal Defense Logistics. Ah, UDL. Okay, fine. Mutta kun mä oon täällä tapaamassa ministeri Clarkia. That's funny. The minister isn't expecting visitors, and you don't much look like one of those couriers from HPS. Ootteks se toimitusta? Minister Clark's a private man, and you're asking too many questions. Heidon moido! Mutta tota, nyt mulla on toinen waypointi täällä, mikä on, että se odottaa jotain toimitusta. Hehehei. Minister Guard. Mennäpäs itse asiassa, au! Au! Joo. Mä jotenkin, joo. Älkää edes kyseenalaista mun metodia. Tää menee ihan hyvin tällä. Hommataan nyt avaisi tältä, eikun, what up my dude? Hey! Hey! Stand back! You... I'm part of Minister Clark's personal detail, and that means you gotta keep 5 feet back at all times. Oot sä varma? Et sä haluat mun pysyvän 5 jalan päässä, mikä on noin vähän alta 1 metri. Kenties, eikö se oo? Ei. Se on noin 1.5 metriä. Vähän yli. Se on, sillä tontilla... nyt teen niinku matematiikkaa päässäni ja päissäni. Ha ha ha! Mut tota... eipä tietenkään juttele niinku niin Big Shotin kanssa. Yep, you're looking at the minister's newest personal guard. Right here. No, missä ministeri on? He took me out to celebrate on account of me just getting hired and all. Tämä muuten kaveri näyttääkin olevan ihan himmeessä tummussa, että se on tämmönen niinku... Se on jännä, mitä sen niinku, tavallaan niinku näkee silmissä, että on tämmönen niinku 5 mailin katse, että niinku... Sä vois kuvitella, että se olisi niinku keskittäis katseessa vähän niinku enemmän niinku suoraan niinku katsojan silmiin, mutta tää kaveri kattoo niinku suoraan minun läpi, ja sen... Siis täytyy sanoa, että tää on niinkun humalaisen ihmisen niinkun onnistunut malmius tietokonepeli. Siis tää on täydellisen onnistunut. Tää kaveri näyttää olevan niinkun niin tumussa, ettei mitään järkeä. Bravo! Se kaveri, joka tää mallinti, niin... Good job! Mitä sä voit kertoa siitä? He's a medium height with like... medium colored hair and like a kind of a medium face. Just like in his. Eli äärimmäisen keskiarvo. Sä et ole nähnyt tästä. Everyone tells me he's very private, okay? Besides, I just started. No mitä tarkeet siinä? He's basically the most important person in the colony, which makes me the most important guard in the colony. Yeah. That means I got a key to the minister's estate, my own personal UDL issued shotgun. They don't give those out to just anyone. Key, you say? That's right.
Not just anyone is allowed to have a key to Minister Clark's residence. It's all so very high level. Mitäs jos ryypättäis? That's a great idea. I'll have a Spectrum vodka. No! Mä käyn ostamassa Spectrumin vodkaa. Tarjoile kyyppäri, vodkaa. Please allow me to improve your drinking experience with fine cocktails and pre-approved banter. Turpa kiinni, vaihda mun kanssa. Sulla on vodkaa täällä, eikö vaan? Mä luen väärää riviä. Spectrum vodka red. Green, yellow, vodka orange. Laakeria. No näin nyt sillä niinku suoraan sitten maksaa vittuikaan, että minimi. Nostaan pari noita. Pari näitä. Eiköhän näillä värillä pärjätä. Sup. Hey, you look familiar. Have we met before? Ei olla. Mut kyllä, mut otapa vodkaa. Here's to me. Hey, you're really great. Have I told you that? We should be friends. Wow, listen to me. I'm soaked. I should probably slow down before I'm face down on the tile somewhere. Eikö mitään? Who am I kidding? I could have another. You got another? Hell yes, I do. It's not every day you get your dream job, right? Wow. Vodka ei sihahda, kun sen avaa. Crazy energy. Has anyone ever told you that? You're like a manosaur. You got a manosaur energy. Oh, Laws. I gotta stop. I'm seeing at least two of you. Mut meitä kolme. Only two? You got a ways to go. Kuulit näillä ammattilaisilla. Have you always been here? I didn't see you a minute ago. Ota uus. I really shouldn't. I'll have the worst hangover tomorrow if I don't stop. Mut hei, lainaa onnellisuutta huomisen sinältä. Mut mennä medikalla. You sure sound like you know what you're talking about. Mä tiedän aina, mistä mä puhun. Okay. En todellakaan tiiä. Yeah. Was that one supposed to taste like purpleberry crunch? Or am I just tasting breakfast? I don't feel so good. I think I'm gonna be sick. Musta tuntuu, että sieltä kohta tippuu jotain tärkeetä. Kaveri kokin himmeen kuolin kouristuksen kyllä niinku jätkät hiihtäkääs tonne. Niin? Come in your way. No, fine, jääkää sinne. Oikeastaan entistä parempi kuin seistä siellä, ja tuolla alhaalla ei mitään. Taktinen haulikko. Avain. Fyrkkaa ammuksia ja äärimmäisen roskarynkky. Dude! Jätkät ryntäs ineen ton oven läpi. Fine. Whatever. No mut joo. Tähän tarkoittaa sitä, että mä tulin ihan täysin väärästä ovesta ineen ulos. Whatever. I hear you're into Graham's philosophist hogwash, Felix. Yeah, if by philosophist hogwash you mean the virtues of enlightened anarchy. Organization separates us from the animals. You ever seen a wrapped leg plumbing? You see sprats running around building roads? Maybe the folks we have at the top ain't exactly leadership material, but if we tore the whole thing down, we'd be kings and queens of a wasteland. Correction?
kings and queens of an awesome wasteland. I'll take toilets over freedom any day of the week. Right. Ow. Onks me joku toinenkin kesi täällä? Mistä mä en ole tietoinen? Retrieve minis packet. I'm on my legally allotted break. Really, I'm supposed to be here. Okay. Oh, what are you doing here? Ennen kaikkea, mitä sä oot täällä tekemässä? Nothing. Why? Does it look like I'm up to something? Laws, I knew it! You got me. I'm caught, aren't I? Joo, sä oot niin ongelmissa, mut mitä sä teet? I work in the lab at the Ministry of Accuracy and Morale. Some of my sprats went missing, but it's not my fault, okay? Maybe I let them out more often than regulations allow, but they need to stretch their little legs. And so what if I occasionally forgot to latch their cage? Everyone gets a little distracted now and then. Tarkoitatte, mitä tapahtui? They escaped, and before I could coax them back, they'd made their way to the maintenance tunnels. Even if I did dare go down there, they're among all the common sewer sprats and exterminator mechanicals. Mä voisin käydä etsiä ne sulle. Really? In that case, take this collection crate. Six of my little ones are down there, but don't worry, you can easily tell them apart from common sewer sprats. Miten? They have intelligent eyes, an agreeable yet reserved demeanor, and a fondness for hiding. Also, they're white rather than green. Please, no, se oli and joo. Do mind the exterminator mechanicals. If the worst should happen to my little darlings, well, I still want their bodies. For science, of course. Voi olla ehkä ne piirit, missä mä liikuin, mutta niinku for science yleensä tarkoittaa masturbointia. Ja voi olla, että mä ymmärrän tätä tahallani niin väärin, mutta jätkä mitä vittua. Mä etin ne sulle Mut mitä varten nää tunnelit on? Maintain things, of course. Like big humming machine things with gears. Elikkä ei mitään aavistuskaan. Water pipes. Air pipes. All sorts of pipes. That's why they connect the city from the Acropolis district to here. Okay, sä et mene sinne itse. Miksi? Everyone knows sewer sprats carry diseases. And the exterminator mechanicals have been known to fire on larger targets. Why they'd do that when they're only supposed to attack sprats, I've no idea. But there are rumors. Täsmennä. Some people say there are strange things in those tunnels. Assassins. A room full of murderous automechanicals. My kind of people. Monsters hungry for human flesh. A hidden bureaucratic purgatory where things and people are lost forever. Not that I place any stock in silly rumors, of course. Ei tietenkään. Hyvä, fine. Mä todennäköisesti autan sinua jossain vaiheessa. Ja peli kyllä tuntuu niin kuin pykältävän niin kuin aika rumasti kuin tässä kohtaa. Mut jos mä nyt kuitenkin kävisin hakemassa jopa ton Kaifarin parcelin täältä, toista mulle kyllä enemmän riittää kykyä avata ovea. Et ehkä mun on niin kuin pärjättävä nyt tällä mitä mulla on, elikkä mulla on se avain sinne esteittiin, että koska mä juotan sen yhä urpon känniin, niin ehkä mä pärjään sillä. Mä en ole ihan varma näkyykö sitä tällaisella ruudulla, mutta mun ruudulla tää niinku peli pyki häyttämisen. Käynyt sen juuri tossa uudestaankin, mutta mun mielestä tää ei oo niinku nyt mitenkään maailman sulavin kokemus niinku mistään aiheesta. Am I a fan, she asks. I've been a Opsana, mutta mä en pysty. Itse kokeillaanpä helppaloista. Paljonko mä tarvitsen niinku ylimääräistä lockpickia, koska mulla on jotain niinku varusteet sitä varten. Ihan tuolla niinku noin ajatuksen tasolla, elikkä 12. Kai taas. Lockpick. Pitäis kun käydä hakee tonnen followeri, mikä...
kukainissa on tässä niinku lockpickia. Katsotaan nyt kuitenkin vielä, että onks mä tää niinku lockpick, hack. Hack. Lockpick 5. Stealth kill. Skill 5. Riittääkö se? Se riittää! Great work. Coming back. Jätkät, minkään vittua. Okei, toi ei näe ton läpi. Joink, joink. Joink, joink. Joink, joink. Sit on jotenkin mystisesti taas täällä. Niinkun, haluatteko sitä kenties niinku selittää, mitä vittua te teette? No okei. Okay. Pernappi. I'm coming. Hyvä, seuratkaa nyt vaikka sit minua. Koska te ette niinku ihan selkeästikään tee mitään muutakaan. Ja ton ikkunan läpi toi kaveri ihan selkeästikään näe minun, niin joink. Climb. Onks täällä yläkerrassa nyt sit jotain niinku nohevaa muuta? Sen lisäksi eipä juur, elikkä... Moida! Fine, laitais takaisin noin alkuperäiset vaatet. Ei sitä, vaan... Toi, ja sit toi melkolaisen hyvä lätsä. Hyvä homma! Tonne päin... Must have been nice, throwing off the shackles of your old job. Taking up the rugged life of a hunter. Sure, it's... Wait, what? Board must have forced you to do something till you decided to be a hunter. I was hauling boxes till the boss picked me up. It's not like I threw off the shackles of some other life. I grew up on Monarch. I've always been a hunter. Anything else would be a waste of my outstanding talents. I get it. You picked a path for yourself and never looked back. According to the board, what you did was impossible. The board also claims it's impossible to live on Monarch, yet here I stand. They believe gainful employment necessary to one's survival. I believe the board can kiss my ass. Nice. No mutta joka tapauksessa mulla on nyt selkeästi paketti, minkä mä voisin toimittaa tonne perilaisille. Tosiaan mä en välttämättä tarvitsisi koko avainta, minkä mä kävin äsken varastamassa. There's nothing to see here. Move along. Entäs kuitenkin ois? Yeah? Let's see it. Looks like your papers are in order. Mulla ei ole papereita. Go on through. Okei. Okay. Oh shit. 27 metriä. Kiinnostaisi ketään täällä niinku paikan päällä tää mun läsnäolo öppen. Mulla on oikein lockpikki. Well, shit. Että kukaan teistä ei nähnyt mun läsnäoloa. Älkää olko moksiskaan. Mä en osaa laulaa. Ja oikeastaan niin kun pitkäaikaisempia katsoja tää ei ole tehnyt niin millään tavalla. Mut... Hey, that's how I roll. En mä halua mennä kävi hemmetin Byzantiumiin. Mä en halua mennä ulos tota... Mä haluan vaan ryövää tätä aivan kaiken irti lähtevän. Ja nää kaksi niinku kallisarvoista vaasia, mitkä on ihan selkeästi tänne niinku jotain hyvin herkullisen näköistä alkoholia, niitä ei kumpaakaan saa vietyä siitä. I call bullshit. Very much bullshit. Sup. Kai me sitten mennään yläkertaan, koska ketään näistä ei kiinnosta mun läsnäolo. Roinaa. Wait, what? Nää on yleisessä jakeluissa. Ketään ei kiinnosta, mä vien nää. Joik, joik. Okei, okay. Välikerroksen tavara ei kiinnosta ketään. Paitsi, että nää kiinnostaa.
Onneksi sä et kuullu yhtään, tai nähny yhtään mitään. Sup. Öppel. Jätkät tos viittisit niinkun... No liiku sit vittu sinne, minne mä osoitan! Juu. Tänkin sä... Kiskas tuo auki. Mikä lautapeli tää on? Ja ennen kuin... Tässä on muuten joku ottanut kiukkuu lautapelin kanssa. Niinku pöytänurin ja lautapelin lattialla, niinku vittu on kaikki. Mut mikä lautapeli tää on? Tää on vähän niinku toi... Mikähän saamari sen pelinime? Se on vähän niinku... Siis toi näyttää hyvin pitkään samalta. Mulla oli peintona tää, mikä oli tämmönen niinku... Kuustähtinen. Siis kuussakkarainen tähti, mikä oli niinku koloja täynnä, missä niinku marmorikuulia tai niinku lasikuulia oikeastaan liikuteltiin. Onko se niinku nimi niinku Chinese Checkers tai jotain tän tällaista. Toi näyttää hyvin paljon siltä, mut toi ruudukko tossa ei niinku that makes no sense. Toi ei vaan niinku toimi tässä yhteydessä. How did you get in here? Miten niin? Näin tässä, mä tulin tästä ovesta. Sup. You! You're not one of my guards. What are you doing here? Se on jännä juttu, mä olin toiminnassa pakettia sulle. If that is his real name. If this is about another Aetherwave clip or radio spot, you may kindly fuck off, as the parlance goes. I'm not doing any more. Ensinnäkin, what? Slowly and loudly, Aloysius, that's the only way these morons understand anything. I said, you may tell Charles to go fuck himself. Kuka on Charles? Chillaa ja mä tullut kysymään kysymyksiä. And you're not part of Rockwell's PR team. En tiedä kuka on Rockwell. That means you're a dissident? A real live dissident? Editoja mitä? High time we got the recognition you deserve. Minä. Mitä helvetti tarkoittaa dissident? So affable. Why, you're nothing like the crazed hooligans the board loves to caricature. But what are you doing here? And how did you get in? Mad skills. Okay, editoiminen, mikä vittu on dissident? My friend, the slightest demonstration of independent thought or action renders one a dissident in the board's rather expansive definition of the term. Which is why I'm dying to know what brought you here. I'm looking for whatever this shit is. Drugs, of course. What else? Why did I get my hopes up? Back to idiot speak. I don't have any drugs. You should try a vending machine or a purveyor of curative goods. I ain't buying a bus. I said we check him for drugs. Will that be all, then? Ei mä helvetti. Kiitos Felix. Jumalauta, nyt mä ymmärrän minkä takia jengi roudaa Felixin ympärissä tässä pelissä, koska jumalauta, joku briljanttia tavaraa. Briljanttia. Oh, juman kautta. Joo, meillä on huumeiden... Joo, meillä on huumeiden perässä, mutta jos et saa tilaa, että kuka on? Process of elimination. The only other person with access? Of course. It's Rockwell again. Who else? And I thought he was only holding me here to keep me out of the way. Vähän takapakkeen nyt ja niinku, mitä vittua? Chairman Rockwell. He's kept me under house arrest for years. I've long suspected him of transacting business in my name. But this proves it. So the chairman's a crook who can't be trusted? Who knew? Please, this is important. Oliko tämä naiviutta vai ihan niin insightia? Kumpaa? The one behind it. Mutta minkä takia kaiken tämän vaivan? How should I know? I've been under house arrest for years.
But there is a way to find out, and perhaps to set things right. Whatever Rockwell's doing, he'll be doing it from the HHC headquarters. Your best lead is to look for details in his office. If by look for details he means knock things about and take what we like, count me in. Fuck yeah. That's certainly one way of doing things. Far be it from me to dictate your methods. This colony's problems have always seemed to trickle down from the top. If we're set on fixing Halcyon, that's as good a place as any to start. Exactly. And fix it we must. Why, this is starting to sound like an issue of Dissident Hunter. Man, editään minä ei vieläkään kertonut mulle, mitä toi tarkoittaa, mutta ehkäpä katsojat tietää se taas kohtaa paremmin kuin minä. Ahaa! Mutta HHC Headquarters. Halcyon Holdings Corporation, the collective of companies that run the colony together. Allegedly in partnership with the Earth Directorate and appointed Minister of Earth. No, ehkä keskitytään olennaiseen. Miten mä pääsin sinne? Via the Acropolis District, of course. That's where the most important corporate and government facilities are. But only board employees are allowed into the district. There's a heavily guarded checkpoint just down the street. There might be a route through the maintenance tunnels, but I'm afraid I don't know specifics. Most people avoid the area for obvious reasons. No, okay, kun mä pääsen sisään, niin sen jälkeen tapahtuu mitä? When you reach the HHC building, this access card should get you up to the executive suites, where the chairman's office and what used to be my office are. What used to be your office? Oh, I haven't been allowed up there in years. I shudder to think what Rockwell's done with the place. A gilded minibar, perhaps? A personal theater? A man has too much money and too little sense. Minkä takia se olisi kalustanut tyhjää konttoria, ellei se ominut sitä itselleni, joka jälkeen se ei ole enää sun konttori? Mut miten sä niinkun... Miten antaa sun pitää itsestään kortin? The board's lackeys are none too bright. I simply claimed I'd lost it and hid it somewhere no one would think to look. Oliko se pylly? Iu. I merely hid it in a book. No one reads anything longer than a few pages around here. There are a few advantages to dealing with imbeciles. Ollaanko me valmiit täällä, koska mulla on paikka, missä mun pitää olla? Wait! Rockwell has one of the only terminals capable of transmitting to the Earthbound message drone. This is our chance. Please, take this and transmit it from his office. Rockwell hasn't given me any messages from Earth for years. He's desperate to keep me out of contact with the Earth Directorate. But they need to know what's happening here. Mitä kaikkea te tuossa lirpakkeella on? What isn't on it is the real question. I've gathered meeting minutes, internal messages, sustainability reports, and more, all exposing the corruption and mismanagement plaguing Halcyon. Once the rest of the Earth Directorate sees it, they'll have to send help. You're telling us you gathered up a whole mess of evidence on the board's corruption. How big is this cartridge again? Large enough, I assure you. That's why you must transmit the data to the Earth Directorate and hope for their speedy intervention. Kauksi menee? Depending on the nature of their response, months at least, perhaps years. Organizing and sending personnel all the way out here is no mean feat. Fuck! No, olisi ainakin jotain. And now I entrust it to you. Good luck, and trust no one in the Acropolis district. Roido! Elikkä tämän perusteella niin... Haittaako sinua, jos mä vähän... Nice. Sua on haitannut pätkääkään, mä vien nää kaiken tästä. Hyvä. What do you think you're doing? Miten ei mä tehnyt yhtään mitään? As you were. Fine. Mä paketan tästä tulos. Toisa kertaa tuossa kämpässä ei voi jäädä kiinni tuossa samasta aiheessa, koska sit se riehaantuu. Koska ne uskoo, että on paskan vaan kerran. Mikä on ihan helvetin syvältä. Oh shit. Shit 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 shit. Right. No mutta, hei, tää tästä tältä kertaa, minä olen Mallissasi 2, tämä on The Outer Worlds, ja
Ja seuraavan kertaan. Tullut leippi.